huomenta. Ja mulla on koulukuti Ilpoisesta tänne ja sitten pikki on Aistitalo. Haluaisin katsoa tietoa, mikä on ja kuti on vielä voimassa, mutta tabletti on tyhjä, kato. Tässä ei mitään tiedot. Ei mitään tiedot. Mutta mittari vielä käynnissä. Ja sitä mä tarkoitin. Yes. Eli se kun navigaattori, mä olin käyttämässä navigaattori, kun navigaattori kestää niin vähän aikaa ja sitten kun takaisin, se tapahtuu näin. Ole.